No, mä toimin sairaanhoitajana täällä Helsingin kaupungin neurologisessa kuntoutusyksikössä. Ja mun tehtäviin kuuluu niin kuin tämmöinen niin kuin lähinnä aivohalvaus potilaiden tästä sairaanhoidollisesta puolesta vastaaminen ja myöskin tietysti tähän kuntoutukseen osallistuminen. Mun äiti on sairaanhoitaja ja sairaalamaailma on ollut mulle aina niin kuin tuttu ja se tuntuu vaan mulle hyvin luonnolliselta tavalta niin kuin tehdä työtä. Ei mun tarvinnut sitä niin kauheasti miettiä, että lähtisinkö hoitoalalle, lähtisinkö jollekin muulle alalle. Että kyllä se tuli aika luonnostaan. Tälle kuntoutusosastolle mä oon päätynyt sillä tavalla, että alun perin tulin keikkatöihin ja tykkäsin tästä osastosta. Ja sitten tuli vähän lisää keikkoja ja sijaisuuksia ja sitten jossain vaiheessa tuli toimiauki. Kyllä mä niin kuin koen, että kyllähän niin kuin Helsingin kaupunki on tämmöinen niin kuin iso työnantaja. Kyllä se antaa semmoisen tietyn niin kuin turvan ja luo semmoiset tietyt puitteet. Se, mistä mä tykkään täällä niin kuin kaikista eniten, on se, että tää on tämmöistä niin kuin meillä on tämmöinen moniammatillinen tiimi. Ja me tehdään hirveän tiivistä yhteistyötä niin kuin meidän fysioterapeuttien, toimintaterapeuttien, puheterapeutin, neuropsykologin kanssa. Että päivittäin ollaan niin kuin semmoisessa, miten mä nyt sanoisin, että kukaan ammattiryhmä ei toimi täällä yksin. Vaan me kaikki toimitaan yhdessä, niin kuin, jotta me saataisiin se kuntoutus toimimaan tai saataisiin joku tietty kuntoutuja johonkin semmoiseen kuntoon, että hän pääsee kotiin.